19. maaliskuuta on Minna Kantin ja tasa-arvon päivä. Minna Kant oli suomalainen kirjailija ja yhteiskunnallinen vaikuttaja 1800-luvulla, ja häntä pidetään yhtenä Suomen tärkeimmistä kirjailijoista. Kantin kirjoitukset käsittelevät sosiaalista epätasa-arvoa ja vääryyttä, erityisesti naisten näkökulmasta. Hänen teoksensa kuvaavat usein köyhyyttä, perheväkivaltaa, alkoholismia ja naisten epätasa-arvoista kohtelua niin koti-, koulu- kuin työelämässä. Kantin kuuluisimpiin näytelmiin kuuluvat Papin perhe, Työmiehen vaimo ja Kovan onnen lapsi. Minna Kantia juhlitaan Suomessa kansallisena ikonina ja sukupuolten tasa-arvon uran uurtajana. Ja 19. maaliskuuta hänen syntymäpäiväänsä juhlitaan kansallisena liputuspäivänä.